Moi Nyt. taas kaikki, mä oon X-Hackeri ja tänään mä aion esitellä eläimiä. No niin, heti ensimmäinen on täällä Keijo. Tässä. Miksi hän liikkuu niin paljon? Niin. Ja sitten mennään seuraavan Alma. Alma on tässä. Ja sitten on viimeinen Peto. Peto. No, tämä on aika lyhyt video. Ja muistakaa painaa peukkua. Ja sillain, niin se olisi nyt moi. Varoitus. Sitten pitää mennä sinne tonne.